oppimisvaikeuksia, mutta toivotaan, että ne helpottaa. Yritän miettiä, että vaikka nyt vähän väsyttäis, niin tästä päivästä tulee hyvä. Ja muutenkin aina jos on vähän semmonen huonosti nukuttu yö takana, niin ajattelee, että nyt vaan tästä päivästä kun selviää, niin kohtaa ilta ja pääsee sitten nukkumaan. Ja jos se uni tulisi vähän paremmin sitten tänä iltana. Joo. Näikö se jotakin unta? Siis tää on jännä, kun jotkut ihmisethän just näkee unia ja jotkut ei. Mut mä en tiedä, olisiko se käytännössä sitä, että kaikki kyllä näkee, koska aivot on samanlaisia ja ne käsittelee meidän alitajunnassa olevia asioita. Mut sitten jotkut ihmiset vaan ei muista niitä unia samalla tavalla. En tiedä. Siis Thaimaassa on semmonen tapa, että jos oot nähnyt jotakin painajaisia, niin et saa tavallaan puhua niistä ennen kuin sä oot mennyt kylpyhuoneeseen ja pessyt sun kasvot, jolloin sä tavallaan peset vähän niinku sen painajaisen pois. Ja monesti saattaa olla, tai me muistaa, että kun me olen pieni, niin äiti aina käskee, että älä puhu, että mene pesemään se uni pois, että se auttaa. En tiedä mikään siinäkin on. Niin. Mikä fiilis sulla on tästä päivästä? Koska mulla on semmonen olo, että sulle tulee hyvä päivä. Monesti se on oikeesti aika paljon asenteestakin kiinni, että millaiseksi se päivä muodostuu. Koska mä oon huomannut, että joskus kun oikein miettii heti herätessä, että tää päivä on ainutkertainen ja ainutlaatuinen. Ja tää ei tuu toistumaan enää ikinä. Mun pitää ottaa tästä päivästä kaikki irti. Niin sitten se suhtaudut sen päivään ihan eri tavalla. Kannattaa koittaa sitä. Aattele miten hienoa on olla elossa tänään. Ja muista tehdä semmosia juttuja tänään, mitkä tekee sut onnelliseksi. Just semmosia sun omia juttuja, jos vaan on aikaa. Ja myöskin, mitä mie tykkään monesti aamuisin tehdä. Mie monesti mietin, että mistä asioista mie on kiitollinen. Ja sit jotenkin kun heti aamulla pysähtyy tiedostamaan, että mikä kaikki on hyvin mun elämässä just nyt, niin sit jotenkin vastoinkäymiset ja kaikki tämmöset, se suhtaudut sun päivään ihan eri tavalla. En tiedä. Mun mielestä kiitollisuus on vaan tosi tärkeää. Ja just heti herätessä kun miettii, että mitkä asiat on hyvin mun elämässä. Ja sit elää sen päivän täysillä. Haluaisitko se muuten kahvia tai teetä? Minä siis mun on pakko saada juua aamukahvi joka aamu. Elää päiväkäynti ilman sitä. Sitten mä mietin myös aamiaisjuttuja. Haluaisitko se aamupallaa? Mie yleensä syön. Tai mulla valitettavan usein jää kyllä aamupala syömättä. Mut silloin kun mulla on vieraita, niin musta on kiva tehdä semmonen pikku brunssi. Et tekee esimerkiksi leipiä ja munakasta.